Droota, kun mä lähden lyömään. Tää on tietysti mulle vähän helpompi, koska mä oon varttunut talissa. Ja jostain syystä talissa, kun on varttunut, niin lyödään aina palloa oikealta vasemmalle, koska sitä halutaan saada mahdollisimman pitkälle. Mulle se, tää droon-visualisointi on tosi helppo. Että tässä tavallaan mä oon pallon takana, mä tunnen vaan sen, kuinka maila tippuu takana vähän alemmas, että mä saan sen tulemaan sisältä palloon. Ja sitten kun mä menen pallolle, niin siinä vaiheessa mulla ei tarvitse tehdä enää mitään muuta, kun ottaa paino ihan rahtuisen enemmän vasemmalle. En tiedä minkä takia näin on, mutta tää on niinku mulle se tapa, miten sen draw lähtee.